sinne määrittäistulla kysyi minulta sinne haastatteluun viimeisenä kysymyksenä, että mikä on elämän tarkoitus. Katsoin sen ohjelman 15 vuotta myöhemmin äsken ja totesin, että se oli aika hyvä, tai oli erittäin hyvä ohjelma, enkä mä paljon ollut siihen lisäämistä, mutta siihen mä keksin kyllä vastauksen, että mä oon keksinyt siihen vastauksen, että work hard, serve the people. Me ollaan osa tästä yhteisöstä, että kuulutaan tähän yhteisöön, että täytyy tehdä kovasti töitä ja sitä auttaa muita. Että se on niin kuin mun elämänkatsomus. Se, mitä mulle sanottiin silloin, kun mä tulin neurokirurgiaan, että koskaan ei tule rikkaaksi, että se on kyllä pitänyt paikkansa. Mutta se ei ollut mulle tärkeää tässä, että olisin tullut rikkaaksi tai ansainnut paljon rahaa, vaan mä oon saanut suurta tyydytystä tästä työnteosta ja se on ollut niin kuin semmoinen keskeinen osa mun elämää. Onko muuten tossa eroja Suomen ja Kiinan välillä? Ainakin se ymmärrys, mikä itsellä on, että Kiina on monessa mielessä just tämmöinen kollektivistinen kulttuuri, missä yhteisöllä on paljon suurempi merkitys kuin mitä sitten esimerkiksi Suomessa. Kyllä se varmasti on, mutta Kiinassa se samalla kuin USA, niin perheet pitää toisistaan huolta. Että se on se pieni superryhmä, niin he pitävät siinä suuressa massassa toistaan yhteyttä ja selviävät sillä tavalla, että niin kuin mun sihteerillä, niin hän oli vaimo, heillä ei ollut lapsia ja sitten oli appivanhemmat ja sitten appi sairastui, niin oli kyllä koko perhe hoitamassa sitä siellä sairaalassa, niin kuin tapoihin kuuluu, että koko perhe hoitaa sitä potilasta siellä. Että se kollektiivi niin siinä sitten vaikuttaa, vaan se on se läheiset siinä, että he silloin kun on loma-aikaa tai muuta, niin silloin mennään sitten käymään kotiseudulla ja massiivi liike sitten Kiinassa silloin. Että käydään kotona ja käydään vanhempien ja isovanhempien haudalla ja kunnioitetaan heitä, että se on niin kuin sillä tavalla yksilöllinen tapahtuma, mutta niitä perheitä on paljon sitten siellä. Kyllä he pitävät niin kuin läheisistä huolta enemmän kuin Suomessa. Suomessa on ulkoistettu nämä palvelut kaikki. Joku tulee vanhaksi, niin hän menee hoitokotiin. Jos on lapsi, niin hän on hoivakodissa tai lastenkodissa on silloin. Ja ne on niin kuin ulkoistettu meillä paljon enemmän. Että ne suhteet perheeseen on aika paljon tiukemmat minun mielestäni. Ja sama pätee Etelä-Eurooppaan ja Turkkiin ja no kaikkiin muihin maihin, missä mä oon ollut. Että Suomessa on niin kuin tämä palvelut tai ihmissuhteet ulkoistettu merkittävästi enemmän. Niin voisiko ajatella, että tuossa olisi jotain semmoista, mitä Suomella tai suomalaisilla voisi olla opettavaa sitten muista? No me toisiltaan maksetaan hirmoinen määrä veroja, että se on mahdollistunut tämä ulkoistamiset, sairaalat ja vanhainkodit ja muuta, että siinä varmasti olisi paljon opittavaa, että se, jos me niin kuin, no ennen vanhaan asuttiin isommissa asunnoissa ja huolehdittiin isovanhemmista, kun ne se menehtyivät ja nykyään asia on ihan toinen, että voi riittää, että soittaa kerran tai kaksi kertaa vuodessa, missä vanhemmat on hoidettavana ja sitten antaa kirpeitä palautetta sitten, että se sitten tulee hyvä omatunto siitä. Mutta että kyllä se meillä on niin ulkoistettu, tämä omaissuhde on ulkoistettu niin vahvasti. En välttämättä sano, että kaikilla, mutta useimmilla on. Että se on yksi Suomen erikoisuus, että esimerkiksi niin kuin uran aikana niin joku omainen oli sairaana, niin pyydettiin, että lähetä sitten se tekstiviesti, kun hän kuolee, niin se on aika karu suhtautuminen tähän läheisen kuolemaan, että sille ei paljon uhrata, mutta kyllä Suomi on hyvä maa joka tapauksessa, että me voidaan valittaa veroista, mutta tämä yhteiskunta toimii kuitenkin hyvin. Niin toi on itse asiassa semmoinen asia, mitä on kuullut myös silleen aikaisemmin niiltä, jotka on ollut silleen vähän enemmän maailmalla
töissä tai muuten asunut. Et Suomessa siis monet asiat yksinkertaisesti vaan toimii. Et jos menee avaamaan pankkitiliä, niin sitten se on mahdollista. Jos haluaa mennä junalla tai lentokoneella paikasta toiseen, niin se on aika suuri todennäköisyys, että se kuitenkin menee aikataulujen mukaan. Et asiat toimii. Jos haluaa perustaa firman, niin se ei ole kiinni jostain yksittäisestä byrokraatista, että onko se nyt sitten hyvällä tuulella vai ei. Et tässä mielessä niin kuin monet asiat vaan toimii. Niin, jos sataa hirmuisesti lunta, niin liikenne toimii. Mitä se ei tapahdu etelässä sitten, että se on katastrofi, jos tulee valtavasti lunta. Suomessa selvitään näistä. Kyllä Suomi on siinä mielessä hyvä maa elää. Ja se, mitä kritiikkiä on, niin se on aika yleistä, että me kritisoidaan ja ollaan tyytymättömiä. Mutta ehkä se pitää paikkansa, että me ollaan maailman onnellisin maa loppujen lopuksi. Että se syvällä se tunne on, että kaikki toimii ja on hyvin. Että